Pekka ja Pätkä valtakunnan oikeuteen? Vai joutuuko sinne vain ainoastaan Pekka? Tervetuloa suoraan puhetta ohjelmaan. Täällä on teidän oma isäntänne Arto Luukkanen. Erittäin kiva nähdä teidät kaukokurkistimen kautta jokainen siellä. Hieno olla täällä ja valitettavasti tilanne on se, että tänään ei ole torstai, tänään on tiistai, mutta tämä onkin erikoislähetys nimittäin. Seuraavan kerran sitten näemme toisemme 6.8. Tässä tulee pieni kesätauko, mutta ennen kaikkea tervetuloa suoraan puhetta ohjelmaan. Kuten tiedätte, tämä on interaktiivinen ohjelma, tänne voi lähettää hyviä kysymyksiä, vakavia valituksia, huomautuksia ja ennen kaikkea voimme keskustella toistemme kanssa. Ja kiva nähdä teitä, kiva katson teitä tästä näin kuvaruudulta ja nyt näin hienosti jokaiset teistä. Täällä Jukka sanoo, että eilen kun katsoin Arton lähetystä, niin tuli mieleen Pekka ja Pätkä. Hehe. No niin, tuli itse asiassa. Tämä on se lähtökohta tähän meidän ohjelmaan, nimittäin varmasti jokainen muistaa Pekka ja Pätkä sarjakuvahahmon ja elokuvahahmon. Loistavia, loistavia hahmoja. Ja täällä sitten ihmiset sanovat, että moro Arto, huomenta ja huomenta. Huomenta ja erittäin hyvä, kuka tiistai on toivoa täynnä ja meillä on vaikka miten hyviä asioita tänään. Keskustellaan ennen kaikkea tietysti Pekasta ja lähdetään tästä Pekka ja Pätkä -hahmosta, joka on kyllä tärkeä. Nimittäin Pekkahan joutuu monenlaisiin kommelluksiin. Hän oli sammakkomiehenä, hän oli suetsilla. Hän oli vaikka missä ja aina hän selvisi kaikesta, koska Pekka on sellainen, että Pekka selviää. Kuka muistaa vielä, kuka on nyt nostaa käden, kuka on katsonut Pekka Pätkä -filmejä, minä olen tykkäsen niistä nuorena paljon ja nytkin joskus ehkä katselen niitä. Mutta Pekka on nyt aika vaikean paikan edessä, mitään Pekka Haavisto joutuu nyt mahdollisesti valtakunnan oikeuteen, nimittäin hänen esitutkintamateriaalinsa on valmistunut ja kysymys on ministerivastuulain mukaisesta tutkinnasta. Nyt Pekka on kovan paikan edessä. Täällä Illari Hillinton kysyy, kesän viimeinen ohjelma, ei ja vielä kerran ei. No ei, sille voi mitään, nimittäin, mutta kesä on vielä jäljellä elokuussakin. Aloitamme nimittäin kesäkuun 6. päivä uudestaan ja pidämme pienen tauon ja keräämme voimia. Ja tekin, arvoisat katsojat, niin te keräätte voimia ja kiperiä kysymyksiä. Ja kuulkaa, kyllä sitä lomaa täytyy viettää jokaisen. Tehdään tästä ikimuistoa. Tehdään tästä hyvä ohjelma. Ja joka tapauksessa dosenttijaksoja tulee tälle kanavalle, että voitte katsoa niitä. Jukka sanoi, että käsi ylhäällä täällä. No niin, hyvä. Ja Vermust Finaale sanoo, kaverit pelastaa Pekan. Kyllä, kaverit pelastaa aina Pekan. Siinä nimittäin Pätkä on se, joka aina pelastaa. Pätkä on se neuvokkaampi ja se hauskempi. Ja Pekka on vähän semmoinen yksitotinen, mutta Pätkä aina neuvokkaasti pelastaa Pekan. Mä luulen, että nyt käy myöskin näin, että Pätkä pelastaa. Joka tapauksessa valtakunnan oikeus, jos se tapahtuu, niin siihen päästään vasta sitten syssymällä, mitä ensin perustuslakivaliokunnan täytyy asia tutkia ja lähettää oman lausuntonsa ja sitten eduskunnan suuri sali sitten tekee päätöksen siitä, että joutuuko Pekka lakitupaan eli valtakunnan oikeuteen. Ja tämä, jos kokoontuu tämä juttu, niin se on 5. kerta itsenäisyyden aikana, että se on kyllä aika harvinaista. Kart Salo sanoo, äijä freesinä. Äijä on todella freesinä. Kuulkaa, nyt on hyvä mieli ja hyvä mieli siitä, että kesä on vielä tosissaan jäljellä ja tästä vielä kuule kaikki hyvä alkaa. Mutta mennään siihen Pekkaan vielä. Nimittäin vihreät ja Pekka on tässä itse prosessissa valinnut kovan linjan. Ne on nyt sitä mieltä, että me ei anneta periksi, mennään loppuun asti ja katsotaan kortit. Ja Pekka luottaa siihen, että hänellä on takana ystävällinen media ja tietysti Gutmensch. Positio, eli hän on hyvien puolella, hän on erityisen hyvä. Ken Game sanoo, Pekka levis kuin jokisen eväät. No, Pekan presidenttiasema taitaa olla nyt sitten kyllä uhattuna. Että en usko, että hänestä presidenttiä enää tulee. Vielä 5.5 vuotta sitten usko, että varmasti ehkä toiselle kierrokselle pääsee, mutta nyt voi olla pahasti. Ja aika jännä, miten tämä muutos on tapahtunut, nimittäin Pekkahan on ollut suvaitsevaisen yhteiskunnan suuri lempilapsi.
hän on untouchable, niin kuin sanotaan. Vaikka mitä tapahtuu hänelle, hän on kuin teflonia, mikään ei tartu Pekkaan. Daniel Heikkilä sanoo, voisiko nämä oikeuden pelleilijät lopettaa maan pilaamisen? No joo, mä sanon näin, että kaiken pitää tapahtua oikeuden ja tuota perustuslain mukaan ja antaa perustuslakivaliokunnan tehdä oma päätöksen siitä. Materiaaliahan on tosiaan 1001 sivua, eli kyllä siinä tekemistä riittää, kun se luetaan. Ja tietenkin suuri vastuu on näillä kansanedustajilla. Mutta tuota, joka tapauksessa tätä ennen Pekka on ollut teflonia. Ja yleensä jos jotain on Pekasta kerrottu, niin se on aina siivottu pois. Että älä koske meidän Pekkaan. Hyi hyi, se on niin kiva. Ja nyt täytyy kysyä, että onko Pekan teflon nyt kärsinyt, onko lasi saanut särön? Ja tämä on se iso kysymys, mitä kannattaa kysyä. Onko nyt sillä lailla, että tämä juttu oli se, mihin sitten Pekan presidentin tie katkesi? Täällä sanoo Pekka Heinon, että Somalian presidentiksi on vielä mahdollista. No en usko, että somalit luottavat Pekkaan niin paljon. Kyllä he varmasti tykkäävät Pekasta ja mikä siinä. Pekkahan on niin kuin sanotaan like a... No joo, sanotaan, hänestä voi tykätä, jos on sitä mieltä, että tykkää Pekasta. Mutta tuota, tämä skandaali on tässä siinä mielessä vähän vaarallinen vihreille puolueelle, että se rupeaa säteilemään jo vihreiden kannatukseen. Nimittäin se menee vihreiden agendaan ja aina kun ne puhuu jostain ilmastosta, niin kaikki tulee mieleen, että niin, se Pekkahan joutuu oikeuteen kohtaan. Että onpas ikävä juttu. Tämä ilmastotaistelu on nyt vähän huono homma. Ja kun vihreät taistelee kovasti muuttaakseen yhteiskuntaa, niin nyt näyttää siltä, että vihreillä on vähän huono tilanne. Nimittäin mitä me tehdään, kun aina kun näkee tämä vihreiden kyltti tuossa tai vihreä ministeri, niin aina tulee mieleen Pekka. Ja Pekasta tulee mieleen, että se joutuu kohta valtakunnan oikeuteen. Ja Pekka onkin vähän tehnyt huonosti asioita. Ja nimittäin tilanne on se, että Pekan kohtalohan ratkaistaan sitten syksyllä sen jälkeen, kun ensin tosiaan perustuslakivaliokunta sanoo oman käsityksensä. Valtakunnan syyttäjä pääsee siihen myös mukaan, mutta hän ei päätä onneksi sitä, meneekö Pekka valtakunnan oikeuteen, vaan sen tekee iso sali. Ja tässä on oikeastaan tämä koko homman ydin, nimittäin ulospäin tämä näyttää tosi pahalta. Pekan julkisuuskuva, joka on tätä ennen ollut aivan loistava. Hän on ollut monien ihmisten tämmöinen unelmavävy, jos nyt hänestä voisi ajatella, että hän voisi olla unelmavävy. Niin sellainen, ja ihmiset, etenkin vanhemmat ihmiset on huokannut, että se Pekka on niin ihana lutunen. Täällä täällä Jakke Jessa, no ikävä kyllä myöntää, mutta vihreiden fundamentalismi ei sovi politiikkaan tai eduskuntaan. Kansa kaipaa objektiivista ajattelua asiayhteydestä riippumatta. Kyllä, eli tätä maata on joskus pari kertaa yritetty fundamentalismilla tai tämmöisellä fanatismilla muuttaa, mutta suomalaiset ei ole fanatismin kannalla. Ja nyt tämä vihreä fanatismi näyttää löytäneen semmoisen äärirajansa, että tämän pitemmälle tämä ei mene. Mutta se on mielenkiintoista, että tämä oikeastaan henki löytyy Pekkaan siinä, että Pekkahan oli siis tosiaan median lempilapsi. Hän oli tämmöinen niin kuin, tämmöinen ikoninen kuva ja häntä ajateltiin, että esimerkiksi ensimmäisellä kerralla, kun hän oli Niinistö vastassa, niin hänellä hän nousi tämmöinen kansanliike. Mutta nyt täytyy sanoa, että se maaginen valo, se tämmöinen magia on nyt poistunut. Ja tätä ennen siis Pekalle annettiin kaikki anteeksi. Semmoisetkin asiat, jotka olisi tuhonnut jonkun poliitikon, niin Pekka niistä vaan selvisi entistä hienommin. Nimittäin kun hän laittoi, että hän on CV:ssä joku vieraileva professori, niin kaikki on, no joo, poishan se Pekka olla semmoinen. Ja sitten kun hän teki Caruna-kaupat ja esitteli sen, niin no kyllä näitä sattuu, vaikka sähkölasku nouseekin hirvittävästi ja koko elämän tarkoitus sen jälkeen on sitten sähkölaskun maksaminen. Mutta nyt on pysähtynyt. Heke Sippus kakkonen sanoo, Arto, hyviä ohjelmia sinulla, kiitos. Ja Jyrki Rantakoski sanoo, Mäenpään äänestystulos vaikuttaa Pekan syytteeseen laittamiseen. Kyllä mä luulen, että se vaikuttaa. Ensinnäkin hallitus
puolueessa on tämmöinen särö oikea ajattelevia ihmisiä, ja kun sitten tuodaan tämä itse paperi sinne, mä en tiedä tietenkään vielä, mitä siellä sanotaan, niin se voi vaikuttaa siihen, että ei kansanedustajat ei uskalla lähteä ikään kuin antamaan avoita shekkiä vihreille. Nyt tilannehan on se, että vihreille tämä on hallituskysymys, ja ne luottavat sitten hallituskumppaneihinsa. Jos ne repeilee ja hallitus kääntyy tai hallituspuolueet kääntyy Pekkaa vastaan ja ne äänestää hänen syytteeseen asettamisen puolesta, niin siinä voi olla niin, että hallitusyhteistyö on loppu. Mä luulen, että tässä on tämmöinen ultimaatumi, joko Pekka vapautetaan tai tulee uusi hallitus, haluatteko ne, ja kukaan paitsi tietysti perussuomalaiset ei halua uusia vaaleja. Täällä on kaksi ihmistä, jotka kysyy. Osmo Kuntoilija, kulttuurimarksismi on vihreiden ohjelma ja Pekka yksistä vallankumouksellisista. Ja sitten VMV sanoo, voiko horjuttaa myös hallitusta syksyllä? Kyllä mä luulen, että voi, koska siinä on se idea, että jos hallituspuolueet antaa vapaat kädet, niin kuin mä luulen ne antaa, koska tämä on tämmöinen asia, että voitte toimia oman tuntonne mukaan, että pannaanko Pekka valtakunnan oikeuteen vai ei, niin silloin moni lähtee siitä, että ei me tätä ei hyväksytä, jos etenkin näissä esitutkintamateriaaleissa on sellaista langettavaa, selvää materiaalia, että Pekka on syyllistynyt virka-aseman väärinkäyttöön. Tämä on siinä mielessä, että tämä tulee virittämään syksyn poliittisen ilmapiiri aivan äärimmille. Alkaako riittämään, kysyy, tarkoitatko Venäjän matkaa Pekalla? Se on eri juttu, ja se materiaali siellä, niin se on, mä en siihen puutu, enkä nyt keskustele siitä, mutta tämä suomalainen ilmapiiri politiikassa kyllä äärimmäisen kovaksi nousee, nimittäin jos siellä on mitään todellista syytä siihen, että Pekka oikeasti on syyllistynyt johonkin ja se pystytään poliisikuulusteluissa näyttämään toteen selvästi, niin silloin on tosi vaikea ruveta äänestämään sen puolesta, että ei me nyt sitä Pekkaa syytetä, koska se näyttää pahalta. Koska ihmisillä on sellainen käsitys, että lainkäytön ja tämmöisen oikeudenmukaisuuden pitää olla kaikille sama. Ei ainoastaan Mäenpäälle, vaan myös Pekka Haavistolle. It's ok to be Vite Oulu sanoo, riippuu kuka olisi tulossa Pekan tilalle, ratkaisee sen, onko Pekka uhrattavissa. Niin siis vihreiden sisällä täytyy nyt muistaa, että ei sielläkään, siis ne ei ole valmis varmaan kaikki menemään tuleen Pekan puolesta. Siellä on myös ihmisiä, jotka ajattelevat, että minähän voisin olla ulkoministeri ja tämmöistä halua varmasti on. Et siinä mielessä Pekka joutuu katsomaan myös omiansa, että kuka hänet sieltä pettää. Mutta tilanne on siis se, että jos vielä kerrataan, mitä on tapahtunut, mitä perustuslakivaliokunnan pyyntö esitutkinnasta koski ulkoministeriön konsulipäällikön Pasi Tuomisen siirtämistä toisiin tehtäviin. Eli hänet siirrettiin nyt toisiin tehtäviin Haaviston tahdosta. Ja kysymys on, että oliko Haavistolla Al-Hol-päätöksenteossa tukena hallituksen siunausta vai ei. Yhdessä vaiheessa näytti, että ei ollut. Ja sen takia Tuominen halusi tietää, että mikä on hallituksen linja, koska hän ei rupea sitä sen vastaisesti toimimaan. Ja on mielenkiintoista, että kohun kasvaessa Pekka Haavisto oli valmis pyytämään anteeksi Pasi Tuomiselta ja valmis asettamaan hänet takaisin entisiin tehtäviinsä. Nyt täytyy kysyä, miksi pyytää anteeksi, jos ei ole syyllistynyt mihinkään laittomuuteen. Sanoo, että Emma Kari Pekan tilalla. Voi että se olisi hyvä, mä niin tykkäsin. Nyt käsipylös kaikilta, jotka haluaa Emma Kari sinne ulkoministeriksi. Voi se oli Suomen suuri etu, miten hyvältä se tuntuisi. Millä lailla se olisi? No se olisi siinä mielessä, että sit voitaisiin nähdä jotakin semmoista, että en olisi ikinä voinut kuvitella Emma Kari Suomen ulkoministeri. Kari Niemeläinen sanoi, että Emma saa olla kotiäiti. No, sitä paitsi tosiaan Emmalla on nyt lapsi, että onneksi olko Emmalle, hei, kaikki taputetaan, hyvä Emma, se on tärkeää, kuule, perhe on tärkeä ja se on, sinun tehtäväsi on tärkeä siellä, äitit on tärkeitä. Mutta mietitään vielä Pekkaa ja vähän tätä Tuomista, nimittäin nyt sitten keskustellaan, tai se tutkinnan ydin on siinä, että mikä oli
Haaviston motiivi, aika jännä, motiivi siirtää Tuominen syrjään? Oliko se, että hän oli hermostunut tämmöiseen omapäiseen virkamieheen ja hän halusi, että hänpä vähän on kovistelee ja pannaan tämmöinen ikävä kaveri pois, joka ei tee niin kuin haluaa, vai oliko siinä sitten joku hienompi didlaida syy? Ja tässä nyt sitä mietitään. Vielä kerran Tuominen halusi toimia laillisesti ja saada hallituksen selvän kannan Al-Holin leirin suomalaislasten kotiuttamiseen ja siitä, että miten asiassa pitäisi edetä. Stig sanoo, että unohdat, että mitään lainkäyttöä ei Mäenpäähän kohdistunut. Niin, ei. Siis tarkoitatko sitä, että hän ei laitettu syytteeseen? Sitä luultavasti. Ilmeisesti. No joka tapauksessa nyt täytyy lähteä siitä, että Mäenpäällä on juridinen immuniteetti sitä, siihen, että mitä hän siellä eduskunnan suuressa salissa sanoo, niin se on hänelle sallittu ja lainsäätäjä on halunnut sen hyvin tarkasti antaa sen mahdollisuuden siihen, että siihen ei kosketa. Täällä muuten ihminen mainitsee toi Vermut Sinale. Kulmuni otti 50 000 lainaa ja maksoi esiintymiskoulutuksen takaisin valtiolle ja kaikki taas hyvin. No mä sen sanon, että okei, tässä voi sanoa, että kaikki on hyvin ja taas Kulmuni jatkaa, mutta eihän se jatka ministerinä. Että se lähti siitä paikasta pois, se erosi, se kantoi vastuun, joka mä kyllä täytyy sanoa, että se hänen osakkeensa nousivat kovasti minun silmissä. Ja sitten, että hän otti henkilökohtaisen lainan, yli 50 donaa. Eikö se ole yllättävää suomalaiselle poliitikolle? Ei ole tapahtunut ennen. Näitä on ollut, niin puoluejohtajat on sysännyt puolueille maksettavaksi omia vaatelaskuja ja kaikkea tällaisia. Ei ne ole itse maksanut mitään. Ne on sitä mieltä, että yhteiskunnan kuuluu maksaa. Mutta nyt Katri Kulmuni otti linjan, että hän maksoi takaisin. My deepest respect, vielä kerran kunnioitan tämmöistä vastuuottamista, ja se vastuuottaminen kuuluu tähän parlamentarismiin. Niin kuin on yleensä sanonut, että Suomi on parlamentarismislummi, niin kyllä nyt Kulmuni tässä nosti osakkeita. Anteeksi, tämä on nyt mun oma mielipiteeni ja henkilökohtainen ajatus, mutta mä toivoisin sitä samanlaista vastuuottamista myös meidän Pekalta. Pekka, ota vastuu. Hege Sippus sanoo, pääseekö perustus hallitukseen, jos se kaatuu vielä tänä vuonna? No, sehän riippuu muista. Jos lähdetään siitä, että on kansallinen hätätila, niin kuin nyt näyttää olevan, meillä on korona ja talouskriisi päällä, niin olisi tietysti hyvä, että tulisi tämmöinen laajapohjainen hätätilahallitus, jossa myös perussuomalaiset voisi olla kantamassa sitä vastuuta. Mutta täyttää siltä, että meillä sitä kriisitietoisuutta niin paljon vielä ole. Ja tietysti sit ongelma on, jos vihreiden ja muiden välinen ristiriita, niin, joka nyt näyttää nousevan. Nimittäin Maria Ohisalohan sanoi, että jos ei tässä ilmastoasiassa edetä, niin silloin täytyy miettiä, että kannattaako vihreiden olla hallituksessa. Se on ihan hyvä kysymys. Nimittäin vihreät aikoo nyt vyöryttää ihan täysille. Ne on saanut Suomen hallituksesta tämmöisen täys Nelsonin ja vääntää ja kääntää ja aikoo toteuttaa omaa ohjelmansa huolimatta siitä, mitä muut sanoo. Tämä on se mielenkiintoinen. Tämä vihreiden vallahimo ja fanatismi näyttää niin kuin yltyvän aivan äärimmilleen. Täällä ihmiset sanoisivat, että Kulmunilla on selkäranka, hän on lapinneito ja ynnä muuta. Täällä sitten toi Ken Game kysyy, miksei keskusta laittanut Väyrystä eronneen Kulmunin tilalle? Oltaisiin vielä saatu viihdettä taas politiikkaan. Varmasti olisi tullutkin. Toi Väyrynen näyttää olevan nyt keskustalle vähän vaikea tapaus, että hän on kunniapuheenjohtaja ja entinen puheenjohtaja, tämmöinen voimaihminen, ja keskusta pelkää, että jos hän tulee uudelleen sieltä ja kaappaa, ottaa puolueen itselleen. Ja tietysti mä luulen, että Paavo haluaisi, hänellä olisi ambitiota päästä ihan presidentti tähän vaaleihin saakka. Eli hän näkee itsensä presidenttinä, mutta katsotaan. Mutta tässä vielä kerran tämä tilanne nyt tämän Pekka Haaviston kannalta on paha, nimittäin. Nyt ihmiset ovat sitä mieltä, että Pekka, joo, otappas nyt vastuu, kannan vastuu. Ja se sympatia aalto, se hyväksynnän mutina ja se ihanan näköinen. Ja mies, voiko se olisi meidän tyttären kanssa naimisissa, se tuommoinen olisi ihana vävy.
Niin tämmöinen ajattelu on nyt lopussa ja sympatian sokerinen maku on äilähtymässä. Se lasi on rikkoutunut ja teflon on mennyt ja se maaginen värinä, joka Pekkaan liittyy, se on lopussa. Näyttää siltä, että mediakin on vähän niin kuin miettimässä, että ei se ole se Pekka nyt sit presidentti, että voisiko sitä vähän kriittisemmin vähän tarkastella. Alpo Ollila sanoo tälleen, että hyvää päivää, eiköhän tämä geissi lueta Toiviaisen ja hallituksen toimista vain esileikiksi? Niin, mä tiedän varmasti, siellä on halukkuutta siihen, että pudotetaan koko syyte ja eihän tässä nyt oikeasti mitään kauheita tapahtunut ja jos hänet pannaan syytteeseen, hallitus kaatuu, niin sitten pahat persut tulee ja sen takia pitää uhrata kaikki käsitykset oikeasta ja vääristä. Mä sen ymmärrän, se on semmoinen ajatus siitä, että nyt täytyy sitten toimia ei oikein, vaan sen vakaumuksen mukaan. Mutta vielä kerran, puhutaan sitten Pekasta enemmänkin. Pekkahan on kuten tiedätte, koulutukseltaan ylioppilas. Mä kunnioitan ylioppilaita kovasti, ne on tehnyt kovasti töitä, mutta jos puhutaan valtiomiehistä, niin ei niitä presidenteiksi ole ylioppilaita valittu. Meillä jos katsotaan entisiä presidenttejä, niin siellä on tohtoreita, siellä on hyvin ansioituneita ihmisiä, jotka on opillisesti menestyneet ainakin maisteritasolle asti, tai sitten muuten pätevöityneet elämässä hyvin. Täällä on Maria Alkio sanoo, Pekka voi saada potkut ja liittyä Lipposen ja Ahon seuraan. Putin tarvitsee lisää ystäviä. Niin, ei sitä tiedä, mutta joka tapauksessa niin... Pokemon Hunter sanoo, oletko jo päässyt kirjoittamaan Toiviaisesta jollekin alusta? No, mulla on se Toiviaisjuttu nyt, Toiviaistutkinta on kesken, se on aika raskas, iso homma ja mä sitä koko ajan kirjoitan, mitä enemmän... Mitä on selvinnyt? En voi vielä sanoa. se on tosi mielenkiintoinen ja se vaatii paljon työtä. Ja ennen kaikkea mä haluaisin siitä kansalaiskeskustelua, että mikä tämä syyttäjäviraston tai valtakunnan syyttäjäviraston asema on, mutta siitä myöhemmin. Puhutaan nyt Pekasta. Nimittäin Pekkahan on ylioppilas ja aikoinaan 2011, kun oli presidentinvaalikampanja käynnissä, niin silloinhan oli presidenttiehdokkaista ylioppilaita, tämmöinen kuin ruotsalaisten Eva Biaudet ja Vasemmistoliiton Paavo Arhimäki ja vihreitten Pekka Haavisto. No se ei ole tietysti huono, se koulutus ei sinänsä takaa sitä, että ihminen on fiksu, nimittäin ihminen voi olla semmoinen, että ei ole kouluja käynyt, mutta on sisimmässään viisas. Että se ei sitä, jos on, mä tunnen paljon tohtoreita, joita ei pitäisi päästä lähelle poliittista vallankäyttöä ikinä. Mutta se kertoo jotakin siitä, että miten on valmis elämässä niin kuin tekemään, että onko halukas oppimaan asioita, että voisi sitten auttaa muita ihmisiä. Ja nyt Pekka on ollut semmoinen, että Pekka on mieluummin ollut Pulkkamäessä kuin siellä koulun penkillä. ZXC123 sanoo, Haavisto yritti raivata vastustajan pois tieltään vähin äänin, mutta jäi tekosestaan kiinni, kun asia tulikin julki. Kyllä, ja tämä näyttää siltä nyt sitten tosissaan, että hänhän siinä hätääntyi ja ahdistui ja rupesi pyytelemään anteeksi. Eihän anteeksi pyyntelyä tapahdu, jos oikeasti mitään väärää tai huonosti ei ole tehty. Et se kannattaa muistaa, mutta se, että Pekka on oikeasti, Pekalla on pyrkyä ja tunkua. Hän on ollut kansanedustaja, valtioneuvoston jäsen ja kansainvälisissä tehtävissä kyllä sitten, kun hän on omaa CV:tä rakennellut, niin hän on kyllä aika ikään kuin luova ollut tässä. Esimerkiksi omaa ansioluottelussa mukaan hän on toiminut vierailevana professorina Bristolin yliopistossa Britanniassa, ilman siis minkäänlaista akateemista loppututkintoa. Se on aikamoinen juttu, tämmöinen kuin visiting professor. Se vaatii ainakin sitä, että ihminen on maisteri vähintään. Siis yleensä kaikki on tohtoreita, jotka on professoreja, mutta tässä on tilanne se, että Pekka Haavisto kävi pitämässä luentosarjan Bristolissa kansainvälisestä globaalista ympäristöpolitiikasta vuonna 2002, eikä häntä nimitetty vierailevaksi professoriksi. Eli hän ikään kuin, mitä sanoisin kauniisti, Pekka oli luova omien ansioittensa suhteen. Ja nyt sitten toinen asia, että Pekka on myös toiminut kansainvälisissä tehtävissä hyvin aktiivisesti, ja siellä,
siellä myöskin tuota, niin ollut hyvin vapaa. Esimerkiksi se kertonut, että hän on Maailmanpankin varakuvernööri. Nyt tilanne on, jos ihminen, julkisuuden henkilö tai poliitikko suurentelee omia ansioitaan. Yleensä silloin poliittiset vastustajat puuttuu siihen ja sanoo, että kuule, että sähän valehtelet. Tai että tämä ei pidä paikkansa, että mitä sä tuota, tämmöisiä loruja kerrot. Mutta tuota, ja sitten joutuu, sitten saa sen maine, että joo, että tässä tuota nyt vaan, oho, mä vähän pikkasen totuutta niin kuin oikasin. Että semmoisen jos tekee, niin se on yleensä kuolemantuomio politiikalle, mutta on hyvä merkki siitä, että Pekka on teflonia. Hän voi tämmöistä väittää, että hän on ylioppilaspohjalta professori ja vaikka mikä, maailman kuningas. Että se on ihmeellistä, mutta ne on annettu anteeksi. Kun Pekka on semmoinen. Jouko Kuisma sanoo, 1910-1920-luvulla pääministerit olivat professoreja, paitsi Castrén. Kyllä, sehän on, yleensä 20-luvulla sanottiin, että se oli sillä, että ensin pidettiin konsistorin kokous yliopistolla ja sitten marssittiin senaatintorin poikki Smolnaan pitämään sitten hallituksen kokous. Se oli niin, ja silloin kun nuori tasavalta oli, niin se oli ihan perusteltua, koska silloin ei sitä poliitikkoja, ei kokea niitä poliitikkoja ollut, ja professorien ikään kuin arvovalta ja tämä tieto ja kokemus auttoi sitten nuorta tasavaltaa eteenpäin. Mutta jos mennään vielä tähän sitten itse tähän vihreiden tilanteeseen. Nyt kysymys täytyy esittää vihreille, että onko nyt Pekasta tullut tämmöinen ankkuri, joka vetää heidät sitten lopullisesti alas sinne syvyyteen. Nimittäin vihreiden kannatus on laskenut hyvin jyrkästi ja näyttää siltä, että suurin osa suomalaisista ihmisistä ei hyväksy sitä fanatismia, kulttuurifanatismia, mikä heihin liittyy. Ei ympäristöasioissa, eikä oikeastaan muussakaan. Nyt tänä aamuna, jos katsoitte televisiota, siellähän oli aamu-tv, niin haastateltavana oli Maria Ohisalo. Siis hän on meidän sisäministerimme, hänen perustehtävänsä, siis ykköstehtävä, on se, että hänen täytyy ehdottomasti huolehtia siitä, että Suomen sisäinen turvallisuus toimii. No poliisiministeri, hän vastaa sisäistä järjestyksestä ja turvallisuudesta. Mutta nyt, kun Maria Ohisalo on aktiivinen, niin ainoa asia, missä hän näyttää siis todella suurta aktiivisuutta, on siinä, että tänne ollaan tuomassa ihmisiä näiltä leireiltä. Ja siinä asiassa hän on aktiivinen. Ja hänellä on se tämmöinen näin, että kun on niin kauheassa niin kuin hengenvaarassa ja tämmöisessä. Ja tietysti, kun puhutaan lapsista, niin ihmiset, totta kai suomalaiset on semmoisia, että ne ymmärtää lasten hädän ja tämmöisiä. Tätä käytetään nyt sitten hyväksi tässä poliittisessa toiminnassa. Se on semmoista moraaliposeerausta. Tämmöinen näin, niin kuin minä, fariseus, olen sellainen, että haluan, että kaikki näette, miten minä rakastan ihmiskuntaa ja ihmisiä ja lapsia. Ja tästä tehdään sitten politiikkaa, vaikka hänen tärkein tehtävänsä olisi Suomen sisäinen turvallisuus. Super Iron Storm sanoo 407 katsojaa. Jos pidätte striimistä, tykätkää ja tietenkin jakakaa striimiä. Kyllä, ehdottomasti, ja sitä kannattaa jakaa, koska asia on todella tärkeä. Puhutaan Suomen tärkeimmästä asiasta, eli nyt siitä, että mennäänkö höyhötykseen, fanaattiseen höyhötykseen, vai tehdäänkö yhteisiä asioita. Se toinen asia, mikä huomasin, huomasitteko arvoisat katsojat, kun sitten Maria Ohisalo puhui siitä, että hallitusohjelmaan oli laitettu kirjaus siitä, että näitä kun tulijoita tulee, niin heille annetaan jalkapanta. Ja se on siellä, ja se oli keskustan vaatimus. Niin siinäpä tuli näin, että Maria Ohisalo ohitti sen näin, että joo, olemme tutkineet asiaa ja mielestäni se ei ole tarkoituksenmukaista. Siis jalkapanta? Joo, eli että pystyttäisiin seuraamaan, missä kukin on. Ja tämä oli aivan hämmästyttävä, mutta tämä kertoo siitä, miten röyhkeitä ja fanaattisia nämä vihreät on. Että se on siellä hallitusohjelmassa, mutta kun se nyt ei ole tarkoituksenmukaista, niin me nyt ei vaan tehdä, mitä ollaan sovittu. Että on olemassa se sovitut asiat, mistä pidetään kiinni, mutta sitten on korkeampi totuus, korkeampi matematiikka, korkeampi moraali, joka täytyy ehdottomasti aina tehdä, aina toteuttaa, siitäkin huolimatta, että ollaan yhdessä sovittu. Eli tässä käveltiin, vihreät käveli keskustan päältä oikein niin, että ritinä kuului
Ja tuota, he vaan tekee mitä he haluaa. Ja mulle tulee mieleen, kun tämä ajatus siinä, että me teemme mitä haluamme, niin tiedättekö arvon katsojat, kuka suomalaisessa poliittisessa historiassa on, mikä liike on aikoinaan julistanut tätä samaa, tai mitkä liikkeet, me teemme mitä haluamme. Tämä on kaksi liikettä oikeastaan ollut. Ensimmäinen on Lapuan liike, joka sanoi, että me teemme mitä haluamme, ja toinen sodan jälkeen sitten kommunistit, me teemme mitä haluamme. Ja molemmat nämä uhat Suomen kansa on torjunut. Ei Lapuan liikettä, eikä kommunismia. Ja tuota, tämä on aika jännä juttu. Meidän täytyisi miettiä sitä, että tuota, nyt ihmisten havahtua siihen, että eihän tälle porukalle riitä mikään. Että ei he ole tyytyväisiä missään vaiheessa, vaan he on siellä hallituksessa toteuttamassa omaa punavihreää vallankumousta. Nimittäin se iso kuva on, että Suomea aiotaan isolla kädellä muuttaa niin, että ihmiset aiotaan sieltä syrjäseudulta ja alueilta, jotka ei siis ole Helsingissä, niin siirtää Etelä-Suomeen ja rautateitten varteen, koska se on ekologista. Hiippari sanoo päivää, Arto Luukkanen. Hyvää päivää. Ja Jukka sanoo Ohisalolla on viha katse. Kaitsumaitsu sanoo vihreät tuhoaa Suomen. Ja täällä myös sanotaan sitä, Pokemon Hunter, Suomi on mädätetty sisältä leninismi markiksilla ja jatkuu, kunnes Suomea ei enää ole. On vain EU. EU. Tota, mä sanon, että Maria on sen oman ideologisen pauloissa. Mä tietysti kunnioitan ihmisten ideologioita ja omia mielipiteitä, vakaumuksia. Jokaisella on oikeus niihin ja Marialla myös on oikeus omaansa. Mielestäni se vaan se vakaumus on äärimmäisen typerä ja Suomen kansallisen edun ja suomalaisten vastainen. Nyt ajatuksena siis tässä isossa suunnitelmassa on keskittää, ajaa ihmiset pois syrjäseudulta, vanhukset pakotetaan myymään energiaa verotuksen avulla omat omakotitalonsa pois, ja niin sitten myydään jollekin muulle isosta rahasta. Ja tuota, sitten ihmiset menee ikään kuin tämmöisiin reservaatteihin ratojen ympärille, että pystyy liikkumaan ainoastaan junilla. Autoja ei tarvitse, niitä ruvetaan armottomasti verottamaan, lihaa ei tarvitse, ja muutenkin tässä tulee tämmöinen kauhea dystopia, vihreä kauhukuva. Tosi vihreät kyllä varmasti, niille kyllä liha maistuu. Ja autotkin on kivoja. Make Finland Sure Again sanoo, luitko artikkeli, jossa väitettiin, että Suomella on siirtomaa historiaa? Niin, tämä on aivan hirveä anakronismi. Että tässä tämä just kertoo siitä, että jos sosiologi, joka ei historiaa ole perehtynyt, pannaan tekemään yleensä mitään johtopäätöksiä mistään. Vielä kerran, Suomi ja suomalaiset ei ole ollut tämmöisessä koskaan mukaan. Jos Suomen tai suomalaisia, sanotaan NS-suomalaisia, ollut siinä mukana Ruotsivallan aikana, niin ne on kyllä täysin, se tilanne on aivan täysin eri. Kysymys on ruotsalaisesta imperialismista, joka ei kovinkaan hyvin menestynyt, kuten tiedämme. Sieltähän yritettiin jotakin Amerikasta jotain alueita ja ehkä sieltä Afrikastakin, mutta eihän ne onnistunut. Enemmän oli ruotsalaiset kiinnostunut Saksan, Pohjois-Saksan jokien suitten hallitsemisesta ja verojen keräämisestä sieltä, mutta ei sekään onnistunut. Ja 1721 kaikki nämä romahti nämä jutut. Ja vielä kerran, jos puhutaan suomalaisista tai Suomesta, joka on lähtenyt siirtomaapolitiikkaan, niin se on anakronismi, se ei pidä paikkansa, se on hullu juttu, eikä sitä voi puhua, tai voihan sitä puhua, mutta se ei pidä paikkansa. Eli tämä on tämmöistä syyllistämistä, suomalaisten syyllistämistä, että me mukaan oltaisiin siitä oltu kansakuntana jollain lailla vastuussa. Jos siinä joku oli, niin ruotsalaisilla, Ruotsin suurvalta-ajan jollain herroilla, aatelisherroilla tai jollain oli ambitioita tämmöiseen, mutta ne onnistui erittäin huonosti, eikä Suomi siinä ollut mukana. Me oltiin Ruotsin siirtomaa, sen oma juhta, me maksettiin veroja siirtomaana, annettiin sotilaita kuolemaan Ruotsin suurvalta-aseman puolesta, ja meidän kieltä ja kulttuuria ruotsalaistettiin niin nopeasti ja paljon kuin vaan kerettiin. Marja Alkio sanoo, minä en Lapista lähde, vaikka vihreät tulevat hakemaan. Joo, ei, kyllä se näin on, että tuota, aikoinaan pakkokollektivisaatiossa
30-luvullahan tapahtui näin, että ihmisiä, ensinnäkin vastustajat vangittiin maaseudulla, ja sitten loput pakotettiin siirtymään omista taloistansa kolhoseihin. Eli tässä on tämmöinen vihreitten uusi kolhosaatio, voiko käyttää tämmöisen sanan, kolhosaatio tai kolhotisaatio, mä en tiedä mikä se olisi hyvä sana. Mutta vihreät kyllä aikoo ajaa Suomen kansan kulkaa kolhoseihin radan varteen ja muuttaa tämän suomalaisen elävän tavan ihan täydellisesti. Täällä Tonttu kysyy, Arto, mikä on sun koulutustaustasi? Mun koulutustausta on seuraava. Olen ylioppilas, kyllä. Olen teologian maisteri tai teologian kandidaatti ja sitten teologian tohtori. Olen kolmessa yliopistossa dosenttina. Mun erikoisala on Venäjän tutkimus, tämä mainstream-tutkimus, eli Helsingin yliopistossa kirkkohistorian dosentti, Turun yliopistossa Venäjän historian dosentti ja Tampereen yliopistossa Venäjän historian dosentti, eli kolmessa yliopistossa dosenttina. Ja kirjoittanut useita monografioita niin kansainvälisesti kuin suomen kielellä. Ja juuri nyt esimerkiksi englanninkielistä artikkelia tämmöisestä kuin Operaation blogista, jolla yritettiin ukrainalaisia toisia ajattelijoita saada tehdä välit selviksi niiden kanssa ja yritän saada sen kansainväliseen lehteen. Eli tämä on siis ihan oikeaa työtä, mitä me teen. Tämä, mitä nyt tässä teen, se on harrastus. Ja hyvä harrastus onkin. Ja mahdollisuus keskustella teidän kanssa on tosi hieno. Kiitos siitä. Olette hyviä. Timpu sanoo, pitääkö paikkaansa, että Suomen kaavailtu 62 miljoonaa pakolaista. Näin kuulemma lukee EU- tai YK-sopimuksissa. Joo, mä oon nähnyt sen itse sen paperin. Siinä tosiaan 60 miljoonaa on Suomen aseille. Se on katsottu vain Suomen pinta-alasta, että paljonko tänne mahtuu. Ja kyllähän tänne mahtuu, jos nämä tulijat tulee ja nämä lähtee tuonne raolle soille, kuule jonnekin Jerusalemin korpeen rakentamaan itsellensä taloa, niin mä oon miettinyt, että miksi ei, tulkaa tekemään raakaan korpeen talo, ehkä. Siinä sitten hymy hyytyy, mutta vielä kerran 60 miljoonaa. Tarkoitus on siis oikeasti asuttaa Suomi uudelleen vähän niin kuin puoli väkipakolla, mä en siitä oikein tykkää, mutta tämä on vielä kerran, nämä on näitä suunnitelmia ja tietysti Suomen kansahan itse päättää, kuka tänne tulee. Minun mielestäni se on meillä semmoinen oikeus, tämmöinen kansallinen oikeus päättää siitä, kuka tässä maassa asuu. Aikoinaan me päätettiin se vuonna 18 ja sitten 39 ja 44 siitä, että kuka täällä määrää ja kyllä suomalaiset siinä asiassa pärjäsivät. Täällä on Arto-kysymyksiä kaksi kappaletta. Noniin. Montako kieltä Arto puhuu? Suomea, Savoa, Hiljoa, Kovoa. Eikö se tullut aika monta? No englantia tietysti, ruotsia ja venäjä. Seuraava. CXV123 sanoo, mistä Arto on kotoisin? Olen kotoisin Savonlinnasta tai pikemminkin Säämingistä. Mä en tiedä, tiettäkö semmoista kuntaa olevankaan, mutta Itä-Suomesta. Itä-Suomen miehiä. Täällä sitten Hiippari sanoo vielä, että jos emme tee mitään, vihreät tuhovat Suomen kokonaan ja ties mitä vielä tapahtuu, tuleeko unionille oma pääuskonto? Niin, sehän olisikin kiva, että mikä, annetaanko meille vielä sitten joku ulkopuolelta joku uusi uskonto. Minä, niin kuin tietty, mä olen kristitty ja sitä en vaihda pois. Ja vielä vihitty pappikin, että en rupea semmoiseen hommaan. Mutta tietysti kaikkia uskontojahan muolimassa on ja niitä kaikkia tietysti minä toisten uskontoihin rupeen tai uskonnottomuuteen, jos joku ajattelee näin, niin en puutu siihen. Jokaisella on oikeus ajatella mitä haluaa ja kunnioitan myös sinun käsitystä siitä, että mikä on elämän päämäärä ja mikä tarkoitus. Lopullahan me kaikki se nähdään, mikä se on vai onko sitä ollenkaan. Mutta joka tapauksessa ajatuksen pitää olla vapaa ja ihmisen pitää elää demokraattisessa maassa, jossa kansalaisten enemmistö määrää asioista. Ja tähän asiaan minä oikeasti uskon. Minusta se on tärkeää. YK peruskirjakin sanoo, että valtio tulee itse päättää, kuka menee ja kuka tulee. Kyllä. Ja se on semmoinen ajatus, että minusta se on hieno, että ei toisella isommalla valtiolla ole pienempiin valtioihin nähden sitä väkivallan valtaa. Se on kaunis ajatus, todellisuuden kanssa se ei aina pidä, mutta aikoinaan siis vuonna 1918 Woodrow Wilson tuo ajatuksen tämmöisestä kansojen itsemääräämisoikeudesta ja sanoi, että kun siis sota oli vielä käynnissä, että ensimmäinen maailmansota,
että suurin syy sotaan on tosiaan nämä suuret imperiumit ja niiden taistelut toisensa kanssa ja se, että kansat ei itse pääse vapaasti määräämään omista kohtaloistaan. Minusta se on tärkeä. Jokaisella kansalla on oikeus sanoa, mitä me halutaan. Nyt täällä on siis muutama kysymys. Pokemon Hunter Arto, millaista sosialismia liittovaltio EU-mielestäsi voisi tulla toteuttamaan? No mä luulen, että se on semmoista niin kuin tuota kurjallista sosialismia. Eli kun EU-hun liityttiin, niin meillähän siis EU sanoi, että joo, nyt saatte sitten hätäapua. Ja meillähän siis on korkean sosiaalihuollon maa ollut, ihmeteltiin silloin sitä kovasti. Myöhemmin se tuli tutuksi, eli sitä, että tuota taataan suurelle enemmistölle se aivan minimi elintaso, eli saatte soppatykeistä ruokaa ja vähän leipää ja riisiä ja muroja. Mutta että se sosialismi, jos sitä on, niin se on tämän näköistä ja semmoista, niin kun se valtio tuhotaan tai kuihdutetaan, niin kuin tässä on tarkoituksena kansallisvaltioiden kuihduttaminen, niin tarkoitus myös lyödä alas nämä kaikki hyvinvointijärjestelmät. Suomessa on liikaa ihmisiä, jotka voi periaatteessa vielä hyvin, ja niiden asemaa täytyy kuristaa. Mutta tietysti on luotava sen takia sitten semmoinen valtavan rikas oikein huippuylimystö, ja tuota, näiden miljonäärien elämää sitten pitää ihailla, ja ne voi sitten antaa he haluaa maksaa veroja tietenkään, mutta se voi antaa sitten jonkun miljoonan silloin tai miljoonan tälleen, että kaikki on, oi miten se on hyvä ihminen. Eli luoda tämmöinen samanlainen järjestelmä, mikä nyt on monissa maissa, esimerkiksi Yhdysvalloissa näköisellä. Että Ville Niiranen sanoo, morjesta Arto ja chat. Hei Will! Sitten tuohon äskeiseen liittyvä kysymys toi, että kuka tai mikä on tämän maahanmuuton takana, sanoo VMV. No mä luulen, että tässä on valtavan iso raha. Mä itse miettinyt sitä, minkä takia 2015 tämä lähti käyntiin. Mä luulen, että takana oli ihmissalakuljettajien ja rikollisten toimijoiden ajatus, tämmöinen heuristinen keksintö siitä, että hetkinen, kun me tuodaan ihmisiä Eurooppaan ja tuota, me saadaan monta kertaa rahastettua. Ensinnäkin, kun ne tulee tänne, me rahastetaan ne. Ihmisiltä viedään valtavasti rahaa, kymmeniä tuhansia euroja, että ne pääsee ihmissalakuljettajien mukaan. Sitten kun ne tulee tänne, ne on täällä kurjimmista kurjimpia, ne pannaan surkeisiin töihin, eli niitä voidaan käyttää orjatyövoimana. Nyt orjuus periaatteessa sehän on kielletty, ja se toisaalta orjuus ei oikein kannata, nimittäin jos aikoinaan vaikka roomalaisessa yhteiskunnassa omistit orjan, niin nehän piti elättää, niille piti antaa leipää ja voita ja maitoa, ja ne maksoi. Ja niin kuin roomalainen sanonta sanoo, että orjien mahat maksaa paljon, että ei tuota, se on vähän huono juttu. Mutta sen takia orja, joka itse itsensä elättää kurjalla työllä, joka tekee niitä huonompia töitä, vaikka kerää marjoja vaikka suomalaista metsästä 1 eurolla päivä tai jotain, niin sehän on se ideaali, että me saadaan sitä halpaa työvoimaa ja sitä halutaan käyttää. Ja nyt kun tämä halpa työvoima sitten saadaan tänne, tässähän tämä jekku onkin, niin sitten suomalainen veronmaksaja periaatteessa joutuu, kun ne tulee tänne, siis euron työläisiksi, niin me joudutaan sitten maksamaan heidän se palkat ja kaikki. Niin, palkat ja kaikki, ja se muu eläminen, eli se meidät rahastetaan. Ensin rahastetaan nämä kurjat, jotka tulee tänne, niitä hyväksikäytetään, ja sitten rahastetaan meidät, veronmaksajat, jotka maksetaan sitten niille se, että heidän elämisensä se minimitaso. Ja tämä on paljon, paljon edullisempaa kuin esimerkiksi huumeiden tuonti mihinkään maahan. Ensinnäkin se on vaarattomampaa, ei ole minkäänlaisia kovia rangaistuksia, niin kuin huumeistahan on, sieltä saa parikymmentä vuotta linnaa. Tästä ei saa oikeastaan mitään. Eli tämä on turvallista, monta kertaa taloudellisesti parempaa ja tuota etevämpää toimintaa. Eli keksittiin, että tässähän meillä on viisasten kivi rahaa kaikille. Ja korruptio, etelän mafiat ja nämä oli onnellisia, koska ne pystyi joka paikassa vetämään siivoja itselleen ja samalla myös vetämään veronmaksajilta sitä rahaa. Tämä siis sopii vihreään ideologiaan, se on uudistuva energia. Kyllä, tämä sopii vihreille, jotka ei ole kiinnostunut siitä, ketä käytetään oikeasti hyväksi tai oikeasti kuka on uhri, vaan se sopii siihen, koska tämä jengi, joka tulee, se on samalla ikään kuin
se on heille tärkeä tämmöinen oma moraaliposeerauksen tämmöinen niin kuin kohde. Ei yksityisesti, vaan sanotaan, että me tuomme lapsia. Ja että silloin se jengi, joka äänestää vihreitä, kokee, että he oikeasti pelastaa maailman. Ja mä sen ymmärrän sen tunteen, semmoinen, että hei, mä teen jotain hyvää. Mä oon nyt, meidän puolue nyt on niin ihana. Ja se, mut siis omat vanhukset saa kuolla aivan rauhassa niihin hoitokoteihin, omat duunarit, niiden elämä ei ole niin tärkeä, mutta kunhan me saadaan muutama semmoinen näytös, ihmisryhmä tänne, niin me voidaan lyödä rintoihin. Voi, mä oon niin hyvä, me ollaan niin hyviä. Ja kysymys on siitä, että kenen selkänahasta, kenen pyhähousulla tämä maksetaan. Kyllä se on, kuulkaamme, tavalliset veronmaksajat. Meillä on siis lähes... Tämä on fariseelaisuutta. Meillä on lähes 500 nyt katsojaa täällä. Hiippari kysyy, että jos pystyisin lahjoittamaan rahaa Artolle, niin lahjoittaisin. Enemmänkin siis sanon sen, että jakakaa videota, tykätkää videoista, että saadaan viesti eteenpäin. Kiitos tarjouksesta. Mä en tarvitse rahaa, mutta jos laitatte tätä videota eteenpäin ja keskustelette asioista ja luodaan tämmöistä kansalaiskeskustelua, niin kuin mä tässä toiviasasiassa toivon kesällä saavani aikaan, niin se on tärkeä, koska se, mä uskon tähän demokraattisen prosessiin siihen, että ihmiset rupeaa miettimään, että hei, kuulkaa, eihän tämä nyt ole oikein tämä asia, meidän täytyy tehdä jotakin, ja eikö tämä kuitenkin, tämä valta on meidän hallussa, ja niiden poliitikko pitää tehdä se, mitä me halutaan. Täällä Stig haastaa teikäläistä, miksi et kerro, mikä on tuon raportin takana. Erilaisia skenaarioita on aina tehty. Tuo perustuu siihen, mitä tapahtuisi, jos koko maailman väki pakenisi Euroopasta esimerkiksi ydinsodan jälkeen. Totuushan ei ole populisteille tärkeä. Pidätkö suomalaisia tyhminä? En siis. Suomalaiset on viksuu porukka. Ja kannattaa luottaa suomalaiseen. Ja mä nyt sanon, että on kunnioita mielipidettäsi. Se on vain, ymmärrän, että sulla on tämmöinen aatteenpalo ja sä ajattelet eri tavalla, mutta mä nyt vaan tuon esille niitä mahdollisia uhkakuvia, joita Suomea voi uhata. Ja mä en usko, että suomalainen väestö, Suomen kansa haluaa, että tänne tulee 60 miljoonaa ihmistä. Ja tämä suunnitelma on tosiaan luotu ajatuksena vaan, että paljonko on pinta-alaa ja paljonko sinne mahtuu. Että Lapin jänkäsoille, kun ne pannaan nämä ihmiset, että... En ymmärrä tätä suunnitelmaa. Ja se kertoo vähän siitä älyttömyydestä, millä tavalla EU ja nämä byrokraatit niin kuin näkee Suomen. Ei niitä kiinnosta Suomi yhteen. Suomi on todella kaukainen, niiden kieli on ällöttävä ja ne ei niin kuin ole kiinnostunut Suomeen. Ei ne todella välitä meistä. Ei siellä ole semmoista, olé là, Finland, ajatusta, mikä ihana paikka tämä Suomi onkaan. Eikä ne halua meille hyvää. Ne ajattelee, että niin paljon kuin ne tyhmät maksaa, niin hyvää maksakoot. Ja jos ne on raaka-ainereservi tai joku tämmöinen vaikka ydinpolttoaineen loppusijoituspaikka, niin jes. Ne ei välitä Suomesta. Ainoat, jotka välittää Suomesta, on sinä ja minä ja monet suomalaiset, jotka välittää Suomesta. Muut ei välitä. Super Iron Storm sanoo Arto, miltä kuulostaisi, jos kaikki poliitikot ja avustajien palkka puolitettaisiin siksi aikaa, kun saamme taloutemme nousuun. Laskin joskus huvikseni, kuinka paljon Suomi säästäisi vuodessa. Se olisi ihan hyvä. Se pointsi on, että tämä ei varmasti heidän talouttaan vajentaisi, mutta se olisi merkki. Se olisi semmoinen, että hei, me kuljemme yhdessä. Me ei... olla unohdettu teitä, että me ei, että jos jätettäisiin kaikki nämä irtokarkkisymposiumit, jotka maksaa 100 tonnia per kerta, irtokarkki- ja raakasuklaa mässytykset siellä, ja vaikka vähennettäisiin näitä palkkoja, nyt se on puoleen, mutta vaikka 20%, niin se olisi semmoinen merkki, että hei, että me ollaan teidän kanssa, jos teille menee huonosti, niin meille menee huonosti. Ja tämä olisi sellainen niin kuin tosi tärkeä ele niille ihmisille, jotka on lomautettuja, työttömiä, ja niin kuin, jotka on toivottomia. Ne ihmiset, jotka on sen viimeisen 20-vuotiaan siis kädessä pitäjiä. Sitä tuskaa ei ymmärrä muuta kuin se, joka siellä on ollut. Ja se, että tämä meidän iloinen aatelisto tai tämä hallituslauma, joka meillähän on 100 hengen hallituslauma, niin he voisivat nyt ajatella sitä, että nyt voisi miettiä sitä semmoista kaunista ajatusta, kun yhdessä kulkemista, sitä solidaarisuutta.
Se olisi semmoinen asia, joka kiinnostaisi ihmisiä. Ja varmasti tois semmoista, se lujittaisi myös demokratiaa. Mä ajattelen näin, että joku voi sanoa, että tuo on tämmöistä idealismia. Okei, mutta vielä kerran pitää ajatella näin, että me kuljetaan kaikki yhdessä. Ei voi olla niin, että poliitikot syö vaan nämä parhaat herkkupalat kaloista ja sitten soutajat saa nämä korjuuperikeet. Kaapu Akka sanoo, EU on suurin uhka Suomelle, ja hiippari, ei vaan siis Jani Aalto sanoo, mansikkakilon poimintapalkki on euro kilo, vähintäismyyntihinta on 7 euroa kilo. Joo, niin on. 700% myyntikate. No tämähän se mansikassa onkin, kun se on niin älyttömän hyvää. Ja tuota, kukaapa sitä ei halus ostaa, ja tietysti jos on mansikkatilanne niin myydä. Ja nämä mansikkafarmerit saa siitä tietysti tuota. Nehän totta kai miettii, että he haluaa maksaa vähemmän rahaa ja tehokkaille työntekijöille. Sen takia sitten ukrainalaisia tuodaan tänne. Ukrainalaiset, mä ymmärrän sen, he on siellä köyhiä. He on 3 tai 2 kuukautta täällä töissä ja saa enemmän rahaa kuin he saa vuoden työstä siellä. Mä sen ymmärrän täysin. Heillä oikeasti niin kuin se nälkä on paras motivaattori ja se kurjuus. Ja suomalaiset eikö ymmärrä sitä tilannetta? Liisa Palm sanoo sulle, että mutta kun ne välittää meidän rahoista, kun sä puhuit italialaisista äsken. Joo, non si tutta, bellissimo. Kyllä, suomalainen raha, hyvä raha, me haluamme sen rahan. Ja tässä on todella mielenkiintoista nyt. Meidän Sanna Marin joutuu nyt tasapainottelemaan sen kanssa, että perustuslakivaliokunta on sanonut, että ei pennin hynyä ilmaisrahaa. Ja nyt Sanna joutuu varmaan kohtaamaan sen todellisuuden, että Merkel sanoi, että kyllä sinä nyt Feldfebelin äänellä, että kyllä nyt Sanna, Geld, ja raha on tultava. Mä nyt odotan kovasti syksyä ja katsotaan, minkälainen selkäranka sillä Sannalla on. Jos on tilanne on se, että hän on suostunut lahjoittamaan rahaa, niin silloin syntyy perustuslaillinen kriisi, nimittäin sä et voi toimia eduskunnan tahtoa vastaan. Et voi toimia. Ja tässä onkin iso juttu. Että lähteekö Suomi maksajan tielle vai lähtisikö se sen 4 nuukan porukka, joka olisi kansallisesti järkevää. Ihan varmasti olisi. Me ollaan niin lähellä sitä ikään kuin suomalaisen talouden rappeutumista ja kaatumista. Sen niin kuin ollaan jyrkänteen reunalla siinä mielessä, että me ollaan valtavasti otettu lainaa, se tuntuu hyvältä. Hallituksessa piehtaroidaan nyt sitä onnesta, että oi, rahaa on ihanasti. Ja ne nyt sanoo, että nyt voidaan maksaa turkistuottajille rahaa, ne lopettaa toimintansa. Ja sitten noille turveihmisille rahaa, ne lopettaa toimintansa. Ja kalastajille rahaa, ne lopettaa kalastamisensa. Ja tehtaille rahat lopettaa tehtailunsa. Ja siis tässä nyt ajatellaan, että rahaa kasvaa puussa. Ja nyt jos tilanne on tämmöinen, ja vaikka kansainväliset luottoluokittajat sanoo, että kyllä nyt velka on otettu tarpeeksi, ette pysty maksamaan, niin se loppuu tai ne korot nousee pilviin. Et tässä nyt on kysymys järkyttävästä tilanteesta. Me maksetaan näitä meidän laskuja, otetaan lapsiemme suusta se raha pois. Täällä siis tämä Pokemon Hunter Arto, onko EU-liittovaltion mielestäsi uhka Suomelle ja suomalaisille? Mitä pitäisi tehdä? Mä sanoisin, että ensimmäinen ajatus olisi oikeastaan se, että lähdetään katsomaan tätä euroa, että tarvitaanko me sitä. Ja toinen ajatus sitten on se, että voitaisiko me saada vaikka kansanäänestys siitä, että onko tämä EU tarpeellinen. Nimittäin aikoinaan, kun tämä kansanäänestys tehtiin, niin ihmiselle sanottiin, että markka ei lähde. Ja sittenhän se lähti sitten yksinkertaisella eduskunnan enemmistöllä, eli perustuslaki ohitettiin silloin aika törkeällä tavalla. Ja se EU, mihin me silloin aikoinaan liityttiin, niin ei ole se sama EU, mikä nyt on. Se nyt tämä EU on hyvin nopealla tahdilla Saksan Merkelin pillin mukaan yhdentymässä. Ja tämä korona on tietysti niin hyvä kriisi, että Merkel haluaa käyttää sitä hyväkseen ehdottomasti saadakseen tämän unifikaation tai tämmöisen federaalisen kehityksen eteenpäin. Ja nyt kysymys, me ollaan oikeasti tässä tienhaarassa just näinä vuosina. Lähdetäänkö me siihen mukaan vai ei? Minun mielestäni kansalle pitäisi antaa mahdollisuus sanoa uudestaan mielipiteensä,
oliko se EU, mihin me halutaanko, ja halutaanko me jatkaa EU:ssa, vaikka kansanäänestys. Ja semmoiset on hyviä, kansalta pitää kysyä, pitää luottaa kansaan. Ja herran, keneen muuhun me voidaan luottaa, jos tämä demokratia on se, missä me eletään, niin ei me voida lähteä siitä, että vaan eliitti johtaa, vaan kansalle pitää antaa mahdollisuus sanoa sanansa. Marita Rasila sanoo, Sanna voisi antaa sen satasen eläkeläisille niin, he saisivat pisteitä, vanhukset lääkkeitä. Kyllä. Se on aika jännä nyt, kun sitä rahaa on niin, että ei hevosetkaan sitä saa syötyä, niin nythän olisi oikeasti mahdollisuus toteuttaa se vappusatanen, mutta sitäpä sinä, Sanna, hyvä, et tee, sinä et sitä tee, ja sinä rikoit lupauksesi, STP petti eläkeläiset. Vielä kerran, yhdessä kaikki nyt voidaan laulaa, jokainen katsoa, STP petti eläkeläiset. Täällä on Petri Tuomi sanoo moi. Moi moi, moi täällä moi. Täällä on siis yksi tällainen mielenkiintoinen, jos mennään tuohon ylemmäs. Jukka sanoi, Saksan Die Grüne Partei, vihreät perustettiin Offenbachissa vuonna 1979. Sen perustivat karkeasti ottaen kaksi poliittista ryhmää, marxismiin pettyneet äärivasemmistolaiset ja vanhat natsit. Niin, Mikko Paunion kirjoitus. Joo, tästä on puhuttu ja kyllä se näyttää siltä, että siellä on nämä vanhat elementit. Ja meillähän vihreä liike syntyy siitä, että taistolaiset sitten eivät enää löytäneet värinään, niin lähti vihreeseen liikkeeseen. Väri kuin väri, kunhan se on kirkuva ja räikeä. Ja sinne sitten lähdettiin tekemään uudenlaista vallankumousta, ja nythän se näyttää aika hyvältä, että me päästään nauttimaan tästä vihreiden fanaattisesta yhteiskunnasta, jossa ihmiset ei ole pääasia, vaan se ideologia on. Mutta vielä kerran, nämä on vaikeita aiheita, ja se kertoo siitä jotenkin siitä, että missä me ollaan, ja meidän täytyy yhdessä ruveta miettimään, mihin mennään. Laitan vielä tuosta noin. Täällä toi Emppu Vuori sanoo, sikäli harvinainen lähetys dosentilta, että olin about samaa mieltä kaikista. Yritän aina löytää jotain vastaanväitettävää, mutta tällä kertaa Arto aiheutti minulle pettymyksen. Ihanaa tuottaa tämmöisiä pettymyksiä, haluan tuottaa niitä enemmän. Mutta mennään vielä sitten tähän tilanteeseen, eli nyt tässä tulee parin viikon tauko, elokuun 6. päivä aloitamme uudestaan. Ajatus on, että minä kerään lisää virtaa. Mä haluan kiittää teitä kaikkia katsojia, jotka ovat olleet tällä kanavalla oikein sydämeni pohjasta. Tämä on ollut suuri ilo minulle. Täytyy myöntää ihan itsekkäistä syistä, että olen päässyt puhumaan. Tämä on ollut mahtava tilaisuus. Ennen kaikkea haluan kiittää teitä hyviä keskustelijoita ja kaikkia kritisoijia, joita minulla on, koska niitä tarvitaan. Ja me tarvitaan kritiikkiä ja me tarvitaan median armotonta tuijotusta, että poliitikot pystyy tekemään hyviä ja kunnollisia asioita. Harvaan on puheenlähetyksiä, jossa on 500 live-ihmistä katsomassa. No niin on, että kyllä tämä on kun näin pappina voin sanoa, että harvoin kirkossa oli 500 ihmistä, me on kuuntelemassa. Että tässä täytyy vielä kerran syvästi kiittää ja tärkeistä asioista puhutaan. Ja ennen kaikkea siitä, että mikä on Suomen tulevaisuus. Mutta joskus täytyy tietenkin ottaa myös politiikasta lomaa, ja mä toivon, että nyt jokainen teki otatte. Totta kai pitää seurata, mitä tapahtuu, mutta on hyvä antaa ajatusten tuulettua ja miettiä uudella tavalla ajatuksia. Mikä on sitten tulevaisuuden suunnitelma tässä kesän jälkeen? Sanotko päivämäärät ynnä? Eli 6.8. aloittaa suoraa puhetta uudestaan, ja sitten mahdollisesti on mahdollisuus semmoiseen, että syntyy jonkunnäköinen nettijulkaisu, jossa sitten pystytään korkeatasoisesti ja hyvin kansalaisten kanssa käymään kansalaiskeskustelua. Mehän viimeksi puhuttiin Uudesta Suomesta. Kyllä, Uusi Suomi ilmeisesti palautti mun kirjoitusoikeuden. Mä en siis sinne päässyt 4 päivään sisään, mä en tiedä, mistä se johtui. Mutta sitten yhtäkkiä huomattikin, että sitten mä pääsen sinne, en tiedä mistä johtuu, nyt mä sitten laitoin eilen illalla blogiin sinne ja kirjoittelen sinne, mutta tuntuu siltä, että se ei ole enää semmoinen alusta, jossa on hyvä kirjoittaa, siellä on monenlaista kirjoitusta, totta kai vapaasti pitää saada sielläkin puhua, mutta se on vähän semmoinen
semmoinen, mikä nyt sanoisin, siitä on tullut semmoinen jonkunnäköinen kaatopaikka, vähän niin kuin Suomi 24. Ei tarvita jonkinlaista toista. Ja tarvitaan ehkä, on, nyt on aika ehkä tuota tämmöiselle uudelle, joka sitten oikeasti tinkimättä journalististen periaatteiden mukaan vie eteenpäin tätä hyvän median ja tasa-arvo ja sananvapauden asiaa. Täällä kaikki sanoo kiitos, hyvää lomaa Artolle. Kiitos. Ja Verbus Finale, onko sulla mitään Raamatun kohtaa jaetta tähän lopuksi sanottavaksi? Juhuhu, nyt tuli vaikea. Nyt tuli vaikea. Raamatun kohta. Kuule, nyt ei tule heti mieleen, mutta sen voin sanoa, että tuota, jos lähdetään siitä vaikka, että Jumala on rakkaus, niin se on hyvä lähtökohta. Siihen kannattaa kuule, siihen ehdottoman rakkauteen kannattaa takertua ja pitää kiinni. Ja, tuota, ja siellä sanotaan myös, minä annan teille levon, tulkaa minun tyköni te vaivautetut, tai miten se olikaan. Eli Hermanni tuota, Nieminen sanoi, kiitos, tuleeko dosentteja ihan normaalisti? Dosentteja tulee normaalisti jo kerran viikossa, yritetään aina laittaa sinne, sinne tuota, tulemaan ja tuota, katsokaa niitä. Ja tuota, nyt meille ilmeisesti tällä viikolla tulee tuota, yksi jakso. Joka viikolla yritän saada yksi, että sinne jotain tulee, mutta ajatus on myös siinä, että minä nyt oletan, että te ette kaikki katso koko ajan tätä nettiä, vaan käytte vaikka ongella ja katsomassa isoäitiä ja isoisää tai jotain muuta, että ei silloin varmasti paljon sitä tarvetta tämmöiselle ehkä olekaan. Mut hei, siis dosentti, tämä on suoraa puhetta, jatkaa sitten alhaalla lukee päivä, mikä se oli se päivämäärä? 6.8. Nähdään silloin, viettäkää hyvää kesää kaikille. Hei, hyvää kesää kaikille, täällä todella paljon sanoo, kiitoksia. Ihmiset sanoo etätaputuksia sinulle. Etätaputuksia teille, minä näen hirveä taputusten vyöry. Myrskyisiä suosionosoituksia, jotka vaihtuvat kunnianosoituksiksi kaikki